Siis ei voi niinku tuudittautua mihinkään. Et vaikka esim. Nyt viimeksi tuli superhyvät pointsit, niin se ei merkkaa mitään vielä. Ei merkkaa mitään vielä. Paitsi kyllä se ton verran merkkaa. Selitän mä jotenkin huonosti vai mikä tässä on niin epäselvä? Siis tää on sinällään hassu, että meille tuli tää musikaalijakso, koska me kumpikaan ei ilmeisesti olla kovin musikaali-ihmisiä. Tuleeko tästä illasta sellainen, jota muistelee sit niin lämmöllä, että musikaaleja. Meillä on chive-tanssina ja me haluttiin joku sellainen kepeä, iloinen ja vähän erilainen ehkä mitä meillä on aikaisemmin ollut. Me valittiin High School Musical ja kappaleeksi tuli What I've Been Looking For. Joo. Me palattiin taas yhteen, niin nyt tää on hyvä tällainen reunion-biisi. Lähdetään niinku sieltä koulun penkillä. Hän on itse asiassa tehnyt pari kohtaa tähän. Et katsotaan mitä tuomarit sanoo niistä vai huomaako ne mitään. Rakkaus tarina jatkuu. Hyvä yleisö, Isak ja Kastanja. High School Lovers. Isak, miltäs tuntuu nyt olla taas Kastanjan rinnalla? No, on tää kivaa. Siis mä en muista, milloin mulla on ollut näin hauskaa tanssiessa tässä ohjelmassa. Sillä tää oli kyllä hauskin kaikista. Ja siltä se näytti. Todella. Jukka. Siis, miten sä voit olla noin niinku rennon oloinen ja näköinen? Eikö sua niinku yhtään jännitä? Tai niinku, se... Kummalta sä kysyt? Sulta nyt tässä kohtaa. No Kastu on niin hyvä, että se ei jännitä. No onhan hän hyvä. Ja siis, mä olin ihan tuolla pisut housussa tuolla takahuoneessa äsken, mutta sitten se jotenkin, mä koitin vaan ajatella, että hei, me ollaan tässä kahdestaan samalla tavalla kuin siellä treeniksellä, niin sitten se löytyy se tunne. Pitää päästä eläytyä vaan. Tosi hyvä asenne ja siis tästähän, tää oli siis aivan vallottava. Mä oon täysin rakastunut tähän pariin. Tää rytmisyys, se ei ollut mitään ihan easy. Se näyttää easyltä, mutta se ei oo. Siellä oli tosi upeita pieniä synkopeja ja semmosia takapotkusta, etupotkuja ja muuta. Mielettömät ne haarahypyt tuolla, jotka ei todellakaan onnistu, ellei ole luotettava partneri siinä. Tää oli superkokonaisuus, juuri tähän iltaan sopiva täydellinen tanssi. Helena. Ja Jukka, varmasti huomasit ehkä tämän tanssiparketin parhaat merengeaskeleet ikinä. Siis ne oli, wow. Se on hämmentävää mulle, että vaikka se chivin perus chaseen ajoitus ei ollut täydellinen, se silti sait sen näyttämään todella rytmikkäältä. Et ihan kun sun niin koko keho tanssisi sitä musiikin tuottamaa liikettä, mikä on mun mielestä sun kaikkein isoin vahvuus.
Ja sitten vielä Jorma Uotila. No tämä pari ei petä. Se lunastaa aina paikkansa varmoin ottein. High School Musical High Quality Dancing. Pökerryttävän ja ällistyttävän hyvä. Tanssiteknisesti, musikaalisesti, timing, briljanssi ja täydellinen fyysinen vastaavuus. Olen myyty. Kiitoksia tuomarit. Teidän tämän illan arviot on nyt kuultu ja te saatte mennä Erkun luokkahuoneeseen odottaa sitten teidän kouluarvo sanoa, että mitä sieltä oikein tulee. Isak ja Kastanja pistävät itsensä likoon viikko toisensa jälkeen ja koskaan ei tiedä, mitä tältä parilta odottaa seuraavalla viikolla. Jos sinä tykkäät tämän parin meiningistä, niin haluat pitää heidät kisassa mukana, äänestä heitä numerolla 9. Nyt kannattaa todella äänestää, sillä äänestysaikaa sitä ei ole enää paljon jäljellä. Eihän teitä voinut katsoa hymyilemättä. Isak, sä paljastit, että te ette ihan hirveästi ole kattonut musikaaleja, mutta kiinnostaisiko sua joku päivä itse esiintyä sellaisessa? Siis kun mä näin tämän, millä tämä ohjelma alkoi sen näytöksen, niin se oli mun semmonen ehkä 3. sellainen mun elämä muuttu moment niin kuin taidemaailmassa, joten I'm in. No, laittakaa koodi. Melkoiset kehut ja kiitokset tuli Moulin Rougelle siitä. Viime viikollakin Isakilla meni tosi hyvin, kun Markon kanssa tanssivat. Millä mielin sä opettajana katsoit sitä viime viikon suoritusta? No mä oon ihan älyttömän ylpeä Isakista. Se oli ihan käsittämättömän upea foxtrotti ja siellä oli se jalkatyö ja kaikki meni niinku tosi hyvin. Toki olin ehkä vähän haikea myös, kun hän tanssi Markon kanssa, mutta joo, anyway. No nyt te palasitte taas tanssipareina yhteen. Riidat on sovittu. Viime viikko meni todella nappiin. 20 ja 1 9, 29 pistettä. En malta odottaa, että mitä nyt tulee. Tuomaristo on antanut pisteensä. Jukka Haapalainen. 10. Helena Ahti-Hallberg. 9. Jorma Uotinen. 10. Aika mallikkaasti tää homma jatkuu. 29 pistettä. Siihen voisi tottua jo vai mitä? Ei. Siis töitä pitää aina tehdä. Mä rakastan sitä, että kun me mennään sinne, mä välillä oikeesti melkein itken siellä. Mä treenaan niin kauan, että mä opin. Ja toi jaksaa treenattaa mua niin kauan, että mä opin. Se on parasta. Muistakaa tehdä kovasti aina töitä. Ihan sama mitä teette. Mä ihailen teidän asennetta ja me saadaan nauttia työn hedelmistä. Hyvä yleisö vielä kerran Isak ja Kastanja. Ei muuta kuin nyt vaan lähdette jännittämään loppuiltaa, koska jännittäväksi tämä käy. Meidän tämän illan kaikki tanssit on nyt nähty ja olisi aika puhua vähän pisteistä, koska viime viikolla meillä oli parinvaihtoilta, niin katsotaan, että mihin järjestykseen viime viikolla meidän tuomarit laitto tanssiamme. Se näytti viime viikolla täältä, eli Isak ja Marko johti 29 pisteellä, mutta mua kiinnostaisi nyt erityisesti, että kun